Huomenta Suomessa vieraana Matti Apunen, Tampereen yliopiston työelämäprofessori sekä Ylen hallituksen puheenjohtaja. Hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Olet kaivannut esiin tämän vanhan ehdotuksesi siitä, että toimittajien pitäisi paljastaa omat puoluekantansa, kun he esimerkiksi kirjoittavat lehtijutun, niin sinne alle vaan, että mitä puoluetta äänesti. Menikö se näin? Pyörität päätä vähän sen näköisesti, se ei ollut oikein. Selitä uudestaan, miten tämä sun idea... Mähän en kaivannut tätä esiin, vaan minulta kysyttiin tätä asiaa, jota aikanaan ehdotin. Mä kirjoitin 13 vuotta sitten Helsingin Sanomien kolumnin, jossa mä ehdotin, ja nyt kuuntele huolellisesti, tehdään anonyymi ryhmätason kysely, siis normaali tällainen Gallup-tyyppinen kysely siitä, että mitä puoluetta toimittajat ovat äänestäneet, mutta se ei tarkoita sitä, että ihminen tunnustaisi julkisesti, hänellä olisi kaulassa lappu, jossa lukisi, että äänestin viimeksi tätä puoluetta, vaan anonyymi ryhmätason kysely samanlainen, jota tehdään maailmassa päivittäin lukemattomasti. Eli ihan normaali vaan tutkimus. Normaali tutkimus, ja tämä lähti liikkeelle siitä, että Ruotsissa sellaisia on tehty jo hyvin pitkään, ja kun mä soitin tämän Ruotsin tutkimuksen tekijälle ja kysyin, että miten siellä on tähän asiaan suhtauduttu, niin hän oli vähän hämillään ja sanoi, että mä kysyin, että onko ollut ongelmia, niin sanoin, että mitä ongelmia pitäisi olla. Tämähän on täysin normaalia vallankäytön valvontaa. Niin, se munkin mielestä, niin. Heillä siihen suhtauduttiin niin kuin ihan luontevasti, normaalisti, arkipäiväisesti. Ja hän oli vähän hämmentynyt, kun mä sanoin, että meillä tämä asia torjuttiin kovin yksituumaisesti. Ahaa, mä olin itse ymmärtänyt tämän ehkä sitten väärin, mutta meillä on puhelimessa tällä hetkellä Helsingin Sanomien päätoimittaja Erja Yläjärvi. Hyvää huomenta. Huomenta. Miten suhtaudut tähän ajatukseen, että aina aika ajoin selvitettäisiin tämmöisellä anonyymillä kyselyllä toimittajien puoluekannat tai poliittiset vinoumat niin sanotusti? No, toimittajathan ei ole siinä mielessä mikään poikkeava ammattiryhmä, että kyllähän, niin kuin Mattikin tässä toteaa, niin galluppejahan voi tehdä, niin kuin voi tehdä muillekin ammattiryhmille. Työnantajat ei tietysti voi tällaisia velvoittaa ketään vastaavaa, niin kuin ei galluppeihin velvoiteta ketään muutenkaan. Ehkä tällaisessa kysymyksessä miettisin kuitenkin sitä, että mitä tulkintoja siitä nykyajassa haluttaisiin meidän ammattiryhmässä tehdä. Ei toimittajat poikkea muista ihmisistä siinä, että aivan varmasti meidän ammattiryhmässä on liikkuvia äänestäjiä, ei puoluesidonnaisia, ihmisiä, jotka jättää äänestämättä. Me tiedetään, että suomalaiset yleisesti ei niin kuin valikoi arvojaan pelkän puolueen perusteella. Että ehkä mun duubiot ja kysymykset liittyy sitten siihen, että onko puolueen äänestäminen nykyajassa tapaa käydä keskustelua esimerkiksi siitä, että onko toimituksissa tarpeeksi erilaisia näkökulmia. Okei, hyvä. Kiitoksia Erja Yläjärvi tästä lyhyestä kommentista. Me jatketaan Matti Apusen kanssa täältä. Mitä tällä tavallaan saavutettaisiin? Mikä se on mitä hyöty, mikä saadaan sitten siitä? Läpinäkyvyyttä. Niin kuin sanottu, toimittajat on vallankäyttäjiä. Tätähän on ihan turha kiistää. Journalistit on vallankäyttäjiä. Vallankäyttäjiin yleensä liitetään läpinäkyvyyden vaatimus. Miksei siis myös niin kuin tähän ryhmään. Ja sitä kautta niin mun mielestä parannetaan sen ammattikunnan luotettavuutta, siis luottamusta suuren yleisön silmissä, lukijoiden, katsojien, kuulijoiden niin kuin suunnalla. Ja mulla on vähän sellainen tunne, että se luottamus on ollut viime aikoina rapistumaan päin, ja tämä olisi mun mielestä hyvä signaali siitä, että toimittajat, journalistit ovat valmiita altistumaan sille samalle kritiikille ja tarkastelulle kuin kaikki muutkin ihmiset. Sama asia, jota he vaatii kaikilta muilta. Niin. Ruotsissahan näin toimittiin, niin eikö niin? Kyllä. On tehty tämä. Mikä se seuraus siitä on ollut siellä? No siis tuloshan siellä oli se, että todettiin, että oli 2 puoluetta, jotka olivat selvästi yliedustettuina toimittajakunnan keskuudessa. Toinen oli sikäläinen vasemmistoliittoa vastaava ja toinen oli miljööpartiet, paikalliset vihreät, jotka oli siis niin kuin ehkä 2-3-kertaisesti yliedustettuina koko populaatioon verrattuna, ja aliedustettuina oli nämä vanhat isot valtapuolueet, sosiaalidemokraatit ja moderaatit, siis sikäläinen kokoomus. Muut oli suurin piirtein siinä niin kuin samalla niin kuin tasolla. Jopa ruotsidemokraatit vai? Niin taisi olla, joo. Mutta olennaistahan tässä on nyt se, että nyt me se tiedetään. Ja mikä on se ongelma? Nyt kun me tiedetään, että tällainen vinouma, jota aina esiintyy kaikissa osajoukoissa, me otetaan osajoukko populaatiosta, niin varmaan se ei ole ihan niin kuin aina samassa suhteessa kuin koko väestö. Nyt me se tiedetään, ja se mitä siitä pitäisi seurata on se,
että se journalistinen prosessi, siinä pitäisi olla entistä tarkempi. Kun tämä asia on tiedossa, niin me voidaan kiinnittää enemmän huomiota siihen, että miten me valitaan esimerkiksi asiantuntijoita, kommentaattoreita, näkökulmia, niitä pieniä valintoja, joita tehdään journalismissa joka päivä, jota säkin teet, kun sä pyydät tänne ihmisiä niin kuin käymään. Mutta siis se ainoa vaihtoehto, joka on tässä niin kuin huono, on vaikeneminen, on se, että ollaan hiljaa. Mille muulle ammattikunnalle sä soisit sen, että sano, että on nyt vähän vaikea keskustella tästä asiasta, että ei me haluta. Antaisit sä uploadeja sellaisille ammattikunnalle? Mutta eikö tämä ihan tutkimuslaitoskysymys? Sen kun vaan joku tutkija tekee tämän tutkimuksen, eihän sen kummemmasta asiasta ole kyse. Joo, sitten tietysti täytyy päästä käsiksi jotenkin siis näihin tutkittaviin, ja siinä tarvitaan yleensä yhteistyötä joltain. Kun mä silloin ehdotin 13 vuotta sitten, että tehdään tällainen tutkimus, että mun silloinen työnantajani olisi ollut valmis sen rahoittamaan, niin sitten vaan niin todettiin, että ei missään tapauksessa. Että Journalistiliitto ei halunnut siihen ryhtyä, mediat eivät halunneet siihen ryhtyä, niin sitten se jäi. No, jos seuraa somekeskustelua, niin siellä tulee selviä syytöksiä Yleä kohtaan. Olet siis Ylen hallituksen puheenjohtaja, kysyn tätä sen takia. Onko Yle persuvihamielinen vihervasemmiston äänitorvi? No, olihan aikamoinen väite. No tämä on siis, jos seuraa somekeskusteluita, niin kyllä sieltä tämmöinen äänensävy on selvästi kaivettavissa esiin. Mä en nyt ehkä tässä ryhdy kommentoimaan yksittäisiä satunnaisia somekeskustelun puheenvuoroja. Mun mielestä Yleisradio on selviytynyt tästä tehtävästään keskimäärin hyvin. Joskus paremmin, joskus huonommin, kukaan ei ole täydellinen. Mutta se, että kun ihmiset polttaa päreensä jostain, niin se johtuu yleensä yksittäisestä ohjelmasta tai muutamasta ohjelmasta. Ja he harvoin näkee sitä koko kuvaa. Kiihtynyt ihminen ei mielellään katso sitä asiaa niin kuin ylätasolta, vaan takertuu siihen yksittäiseen ohjelmaan. Mutta onko sitten, sanoisitko, että toimittajakunnassa yleisesti on jonkunnäköinen vinouma johonkin suuntaan? Näyttäytyykö se sulle sellaisena? Niin kuin mehän ei nyt tiedetä. Sehän tämä idea just on, että jos me tutkittaisiin, me tiedettäisiin. Tai itse asiassa me vähän tiedetään, koska viime talvena julkistettiin tutkimus, jonka nimi on Worlds of Journalism Study. Ja se on tämmöinen kansainvälinen tutkimus, johon vastasi muutama 100 suomalaistakin toimittajaa muistaakseni. Ja siinä se tulos oli se, että noin 60% vastanneista rivitoimittajista asemoi itsensä poliittisesta keskiviivasta vasemmalla. Tämän verran me tästä asiasta tiedetään. Se on vähän eri kysymys kuin se, että mitä puoluetta äänestit, mutta joka tapauksessa niin se on oikeastaan ainoa näyttö, mikä meillä on. Sä oot itsekin journalisti ollut aikoinaan. Jos ajatellaan tiedotusvälinettä, onko tiedotusvälineen ihanne olla täysin tasapuolinen, vai pitäisikö sen esimerkiksi suoraan tunnustaa, että no me ajamme näitä asioita? Se on meidän juttu. No mä oon sanonut, että mä oon kannattanut aina sitä amerikkalaista niin sanottua endorsement-käytäntöä esimerkiksi presidentinvaaleissa. Että yksittäinen tiedotusväline voi sanoa, että me kannatamme ehdokasta A, koska meidän mielestämme hän on seuraavista syistä hän on paras ehdokas. Se sama väline voi tietenkin julkaista siis kriittisiä kannanottoja tästä samasta ehdokkaasta, mutta he kertovat avoimesti niin kuin oman kantansa. Silloin kun se jää piiloon, niin sitä joudutaan arvuuttelemaan ja siitä seuraa erilaisia ongelmia. Tässä Worlds of Journalism Studyssa toinen mielenkiintoinen, oikeastaan se kaikkein mielenkiintoisin havainto oli se, että nuorista, siis alle 10 vuotta alalla olleista toimittajista, 38% oli sitä mieltä, että journalismi sitä pitää käyttää maailman muuttamiseen. Niin. Ja kun me ei aina tiedetä, että mihin suuntaan sitä maailmaa yksittäinen toimittaja haluaa muuttaa, niin se on vähän ongelmallista. Vanhemmasta ikäluokasta niin 19%, eli siis puolet. Oli sitä mieltä, että tämä on niin kuin hyvä idea. Mulle prosessi on pyhä. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että faktat on arvokkaita ja sen prosessin tehtävä on valikoida hyvät faktat huonoista, tehdä näitä lujuustestejä. Mutta jos journalistit ryhtyvät ajamaan maailmaa haluamansa suuntaan, niin mikä se ero on enää propagandaan tai politiikkaan? Niin, kyllähän siitä tulee, jos näin on, että meillä on sellainen aavistus siitä, että joku ihminen haluaa viedä maailmaa johonkin suuntaan kertomatta, mikä se suunta on. Ei siinä varmaan mitään disclaimeria tule, että Ivan Puopolo, kannatan seuraavia asioita maailmassa ja tulen edistämään niitä ohjelmissani. Niin sen takia olisi parempi, että tämä vanha journalistinen prosessi, joka oli tosi ankara, niin että se pidettäisiin edelleen kunniassa. Matti Apunen, kiitoksia vierailusta. Kello tulee 8:30.